Täällä on jännät ajot tällä hetkellä käsillä meinaa. Mun pikkuveli sai tuossa justiinsa pari päivää sitten ajokortia. Nyt mä oon ensimmäistä kertaa hänen kyydissä. Ollaan täällä Saapila ajelemassa. Mitähän tästä nyt tulee? Siellä on vissiin sportti päällä. Pitäisiköhän se pistää ihan turvallisuussyistä pois? Noin. Nyt varovasti lähdetään tonne sitten. Mun piti lähteä veljeen heittää jonnekin kaverilleen, mutta päätettiinkin, että laitetaan veli ajamaan ja mä vien sitten auton pois. Katsotaan, miten lähtee tämä ajaminen tästä sujumaan. Löytyykö sieltä oikea kaista? Oho, toi vähän pitää toi käsijarru tuolla ääntä, mutta sehän ei nyt sitten haittaa. Vähän se jää joku ottaa kiittua apparin puolella takana. Mutta tässä appi on kyllä oikein mukava auto istua tässä kyydissäkin, mutta tää on kieltämättä mulla aika jännä tunne, kun oikeastaan aina tulee ajettua autoa. Mä en oikein tykkää normaalisti kyydissä istua, kun se on niin turhauttava jotenkin olla, että hei, hetkonen, missä mun ohjauspyörä on, missä mun polkimet on ja sitä rataa. Mutta nyt kun veli sai kortin, niin onhan tää nyt hienoa, niin veli voi sitten kuskata mua kaikkialle vai mitä? Mutta tässä sitä, kuulkaas nyt mennään, 95 Saappi, tää meni justiinsa tossa tovi sitten leimasta läpitte, siitä jonkinlainen videokin varmaan tulee tehtyä. Aikamoinen operaatiohan se oli, mutta ainakin kerran nyt sitten on tää niinku leimassa vielä viimeisen kerran. Katsotaan, että onko ensi vuonna enää mitään niinku chanssiä saada tätä millään tavalla menee leimasta läpitte, että onko sitten jo niin paljon ongelmia. Mutta katsotaan, toivotaan parasta ja pelätään pahinta niinku sanonta kuuluu ja toivotetaan veljelle nyt turvalliset kilometrit tässä auton ratissa. Hänellä ei oma auto nyt vielä täällä muuten ole, että mökkiautona Nissan Micra totta kai. Ja fun fact tähän väliin, velihän on itse asiassa opettanut mut ajamaan autolla. Eli veli oppi ensimmäisenä ajan sillä Micralla siellä mökillä ja sitten hän opetti mulle niin kuin jääradalla. Jäällä ajeltiin, että miten sitä autoa ajetaan. Niin on tää nyt ihan hauska sillä tavalla, että ympyrä sulkeutuu sinne mielessä, että nyt veljelläkin on viimein tää ajokortti ja hän pystyy sitten itsekin autoa turvallisesti kuljettamaan täällä liikenteessä. Veli sai sen ihan normaalisti 18-vuotiaana ton kortin, mutta itsehän olin tosiaan ikäpoikkeuslupalainen silloin aikanaan. Se oli aika jännää aikaa, mutta en mä sitäkään oikeastaan enää muistele, että kun mä oon autolla sen 3 vuotta jo ajanut, niin tää on niin normaalia, että tässä ei enää ole mitään kauhean spesiaalia. Että lähinnä toivois ehkä, että olisi vähän vielä siistimpi auto tai vähän tehokkaampi auto tai vähän mielenkiintoisempi. Että aika äkkiä tällaisenkin tylsistyy. Saapista löytyy sporttipainike tuolta ja tässä on noin 240 heppaa. Teho 400 nyttometriä vääntöä ja automaattilaatikko, niin eipä tällä menopelillä kyllä ainakaan jalkoihin jää, mutta vähän ehkä semmoista pientä vaihtelua kyllä kaipaisi. Mutta Saappi on kuitenkin loppujen lopuksi ihan hyvä auto.